65-senttinen nyrkkeilijä asuu Vaasassa. Eilisessä punnituksessa hän painoi 64,8 kiloa. Hänellä on tilillään 3 ottelua, joista 1 voitto ja 2 tappiota. Avustajana hänellä toimii Omaran Touré. Sininen kulma, Morad Haddadi. Punaisen kulman 174-senttinen nyrkkeilijä on 22-vuotias ja tulee Oulusta. Hän on amatöörien nuorten Suomen mestari ja ammattilaisena hänellä on tilillään 5 ottelua, joista 4 voittoa ja 1 ratkaisematon. Eilisessä punnituksessa hän painoi 65,6 kiloa. Avustajana toimii Juha Aunola. Hyvä yleisö, punainen kulma, Elias Okkonen! Näin illan ensimmäiset gladiaattorit on esitelty ja tässä vaiheessa toivotellaan vielä oikein hyvää lauantai-iltaa myös täältä selostamon puolelta. Minä olen Jani Reelin asiantuntija, kommentaattorina toimii promoottori, nyrkkeilyn monitoimimies, valmentaja ja monien Euroopan mestareiden tekijä Pekka Mäki. Ja Pekka, jännitysnäytelmä, ensimmäinen kamppailu upeissa Olavinlinnan puitteissa on alkamassa. Ensimmäinen erä, first round! Hänellä siniset hanskat ja sitten vastaavasti Elias Okkonen punaiset hanskat. Ja nyt on 2 nuorta miestä, Pekka, vastakkain ja mietitään, että sellaiset puitteet, joita ympäri maailman ottelijat kehuvat, kun ovat päässeet tässä linnassa ottelemaan, niin onko tässä sen kaltainen vaara, että nyt mennään isolla kädellä ja kaasupohjassa heti vai lähdetäänkö yhtään säästelemään? No veikkaan, että nämä kyllä on ihan valmiita nyt nämä molemmat, että mä kuulin, että Moradi on päässyt valmistautumaan hyvin otteluun ja silloin kuulemma vähän semmoista ollut laiskuutta on noissa omissa iskuissansa, tai että se on passiivinen. Mutta nyt kuulemma hyvä valmistautumisaika ja niin Okkonenhan on, niin kantaa mainetta siitä, että se on nuorimpana suomalaisena aloittanut ammattinyrkkeilijä. Joo, 17-vuotiaana Okkonen laittoi niin sanotusti nimen paperiin. Vuosi oli silloin 2018, ammattilaissopimuksen hän teki. Sitten otteli siihen alkuun 4 voitettua kamppailua. Sen jälkeen 5 vuoden tauko, vähän mietittiin kouluasioita, työasioita ja nyt on palattu taas tositoimiin ja tämä on uuden tulemisen toinen kamppailu ja sieltä Morad hakee etumaisella suoralla tonne vartalo-osumia ja kuten myös Okkonen. Sen jälkeen koukku, se menee ohi, Okkonen koittaa kuitata ja sieltä tulee 1-2. Aika terävästi tässä ollaan mukana Morad Haddadi, 24-vuotias ottelija, nuorten SM2 2016 hävisi silloin niin ikään ammattilaiseksi siirtyneelle Rasmus Bergmanille tyrmäyksellä ensimmäisessä erässä kultahanska hopeaa ja niin kuin tuossa seremoniamestari Lauri Salovaara totesi, niin Okkosellahan on nuorissa noita Suomen mestaruuksia, taitaa olla 3 kappaletta ja maajoukkue edustaja EM:ssä 2017 Bulgariassa, junnujen Pirkka-turnausvoittaja, TUL-turnausvoittaja ja amatöörinä päälle 50 kamppailua, eli Elias Okkonen kyllä kaksikosta kokeneempi tällä hetkellä vähän takajalalla, koittaa imuttaa ja laittaa sieltä tulemaan vaasalaisottelija Haddadia ja tämä noihin vipuihin ei mene. Isot osumat, ne vielä puuttuvat. Haddadi hiipii tuohon lähelle. Okkonen roikottaa edelleen käsiä alhaalla, sen jälkeen askeleilla nopeita teräviä vasentaa suoraan. Aika hyvin, Pekka, nyt tällä hetkellä Okkonen näkee noin Haddadin iskut. Joo, mun mielestä se kontrolloi ja niin kuin englanniksi sanottuna picking the shots. Eli se ottaa nätit osumat ja kontrolloi tuolla nopeudellaan ja tarkkuudellaan selkeästi. Et nyt niin kuin Moradi ei just saa paljon aikaa, että pitäisi, niin kuin jos menee eteenpäin, niin pitäisi aina muistaa mennä lyödä eteenpäin. Katsotaan, tuleeko sitten jotain hämyä. Nyt toimii Moradilla hyvät väistöt, sen jälkeen taas vasen koukku ja vähän riuttasee ja ton kyllä Okkonen näkyy. Ja Okkosella hyvä toi ottelu silmä, tää kieli siitä, että sparrejakin on tehty ja silmä haettu. Ei ole pelkästään lätkitty säkkiä tätä iltaa varten, eli siellä on päästy hyvin sparraamaan. Ensimmäinen erä 6-eräiseksi kaavailtu tämä välisarja kamppailu, jonka yläpainoraja on tuo 66,678 ja molemmat erät reilusti olivat noissa painoissa ja tässä nähdään hidastuskuvaa tuosta ensimmäisestä erästä. Hienosti toimii Okkosen väistöt, pääsi oikein aitiopaikalta katsomaan, mutta sitten kun tarpeeksi
iskuja tulee ja kädet on alhaalla, niin kuten tuossa hidastuksessa nähtiin, niin Morad pääsi myös osumaan yhdellä oikein. Joo, se on vähän hienosti jälkitilanteet kuittasi tuossa ja oli tosi selvä erä kyllä Okkosen. Ensimmäinen erä 10-9 laitetaan pisteytys Okkoselle ensimmäisen erän osalta ja katsotaan minkälaisia kikkoja Morad Haddadin kulma. Osalta, mutta aika usein samalla kaavalla kävellen perässä ja sitten kokeilee etumaisella koukulla. Suoraan ei oikein hämyjä eikä valmisteluja tohon. Ja taas nopeampi kätinen Okkonen osuu vasemmalla. Mutta hyvä taistelija sydän sitä Morad Haddadilla on. Hän haluaa pitää väkisin keskikehän hallussa ja olla se hyökkäävämpi osapuoli, mutta jotenkin vaikuttaa siltä, että tämä tyyli sopii sitten Okkoselle. Pääsee rauha simuttaa ja iskee vastaan. Joo, näyttää siltä, että hyvä silmäinen kaveri ja ei oikein missään vaiheessa nyt Morad pääse tuossa niin kuin tee aloitteita ja on koko ajan jäljessä. Niin kuin one step behind all the time. Ja tossakin lähellä niin pitäisi tehdä töitä, ei niin kuin tyytyisi sitomaan, vaan olla niin kuin aktiivinen silloin kun siihen pääsee. Täyttää tavallaan niin kuin paikkaansa käyttämättä. Ja jälleen Okkonen osuu etumaisella suoralla, sen jälkeen luistelee alta pois. Odottaa, liikuttaa hyvin hyökkäävää osapuolta sivulta toiselle. Sen jälkeen tulee omat 1-2, mutta nyt pääsee Morad myös väistämään. Sen jälkeen Moradilta tuosta lähitilanteesta sivukoukku ja Okkonen lisää selkeästi painoa noihin lyönteihin. Taimaisen käden kohokoukku tulee tällä hetkellä aika räväkästi, siellä on lantiota mukana ja silti käsi rentona heittää. Ja toi on tietysti hyvä lyönti tällä hetkellä, kun Haddadi menee vähän paino tuossa etujalalla etukenossa ja sieltä käsien välistä kun löytyy paikka tonne leuan kärkeen, niin kipeitä voi tehdä ja nyt kauhotaan sitten puolia toisin. Mutta Pekka, hyvä luontoinen kaveri ehdottomasti Morad Haddadi on. Siinä vähän irvistys käy, mutta silti mies vaan tulee. Joo, totta ja saa nähdä nyt sitten, että kun mennään erissä eteenpäin, niin rupeeks Okkonen väsymään. Että toivottavasti on valmistautunut hyvin. Et tiesi, että vähän tuommoista niinku kova työmyörä toi Moradi on. Että se pitäisi vaan ehkä niiden käsienkin käydä. Että pelkkä eteenpäin meneminen ei riitä. Sitten jää tuohon yhteensyvään tuommoiseen. Vaikka 2 kertaa hyökkäisi semmoisen kaksoishyökkäyksen, niin nyt se pääsi vähän vasemmalla koukulla osumaan Okkosta. Okkonen kuittaa oikealla koukulla tuonne korvalliselle. Taas ollaan tuossa lähiottelussa. Sieltä tulee 10 sekunnin kolahdukset. Katsotaan lähteekö jo omalta kummalta vielä tiukka loppukiri. Edelleen katsellaan, kongi soi. Miehet ovat otelleet ehkä aavistuksen parempi erä Morad Haddadilla, mutta ei vielä riitä pistevoittoa tän erän osalta. No ei. Mutta ehkä toi ruuvi kiristyy tuossa. Katsotaan, eriä on vielä jäljellä, ettei olla vielä edes puolisvälissä. Kyllä, tää on 6 erän kamppailu, 2 erää takana ja niin kuin tuossa alussa puhuttiin, niin näissä puitteissa paljon ihmisiä, TV-kamerat surisevat ja upea linnan miljöö, niin siinä helposti voi jompikumpi herroista lähtee vähän kovemmalla temmolla ja jokainen, joka on kestävyysurheilua harrastanut, tietää, että kun sinne punaiselle mennään, niin sieltä ei välttämättä ihan nopeasti tulla takaisin ja voi alkaa väsyttämään sitten matsin loppua kohden, mutta toki nuoret urheilijat ovat valmistautuneet tähän kamppailuun. Ja Anssi Peräjokikin siellä käy vähän jo heiluttamassa köysiä, että yritetäänkö tommosia pikkukikkoja, että vedetään erätauko 5-6 sekkaa pitkäksi, että saadaan huilata ihan loppuun saakka. Niin, se on hyvä käyttää kaikki viimeisetkin sekat. Joo, se on ottanut varmaan Esa Lehtosaaren tavan, että se on aika kova läpsimään kulmamiehiä. Joo, ettei tule ylipitkiä taukoja, tauot siis minuutin
niin kuin hyvin tiedetään, jälleen ollaan tuossa lähiottelussa ja sieltä nostaa Okkonen etumaisella koho. Tällä kertaa sen jälkeen väistelee. Ja nyt katsotaan missä vaiheessa väistöihin vielä Okkonen saa tarkemmat osumat. Siellä on osa iskusta mennyt ohi. Tai Haddad on pystynyt väistämään ja sitten välillä tuntuu, että olisi paikka, mutta pikkusen kädet jää telineisiin, ei oikein irtoa, mutta Jaakka Kone lämpee, niin Okkosella myös mahdollisuus näyttää koko osaamistaan hyvällä repertuaarilla taitoa. Nuorelta herralta löytyy. Pikkusen on vähän semmosia uupumisen merkkejä tuossa Okkosella. Tai ei nyt uupumisen, mutta semmosia, että niinku 3 erää siinä rupeaa sitten vähän sen jälkeen ruvetaan erottaa sitten vähän niinku jyvä takanoista tämmöisessä 6 erässä. Kyllä se on hyvin, Moradi niinku ottaa kaikki ja antaa takaskin vielä. Nyt se on vähän ruvennut tulee enemmän niinku kontraamaan noita iskuja. Toivottavasti on semmoinen hitaasti syttyvä. Joo, ja vielä vähän kujalle, että on tosi iholla ja välillä sattuu omiin, mutta sitten taas mennään ja läpsitään siellä täällä. Ja se on tietysti raskasta myös Okkoselle tämä moraalityyli. Aika hyvin Okkonen siinä oikealla tuossa. Siinä ristiinlyöntitilanteessa tuli hyvä oikein, mutta hyvä, että pitää yllä tuota painetta Moradi ja tekee matsia. Ei ole tullut niinku päästämään Okkosta helpolla tänään. Moradilla ammattilaisena 1 voitto, 2 tappiota, Okkosella 4 voittoa, 1 ratkaisematon, 1 voitoista on tullut ennen täyttä aikaa tyrmäyksellä. Kato, nyt oli hyvä vasen koukku Okkoselta, just tässä meidän kasvojen edessä. Kyllä, ja sitten taas selkeät väistöt ja vähän kevennetään välillä, 40 sekuntia aikaa jäljellä. Morad tulee koko ajan ja jälleen Okkonen lataa tällä kertaa oikealla koukulla. Mutta hyvä tempo pysynyt koko ajan tässä kamppailussa, vielä 20 sekuntia aikaa jäljellä. Ja tuomarina Anssi Peräjoki, siisti ottelu kaikella tavalla. Välillä vähän hirvittää, kun Morad menee ton oikein suoran perään. Joo, se kaatuu päälle niin joo. Siinä kun on semmonen Kai Kauramäki-tyyppinen kaveri, joka nostaa sen kohokoukun leuan kärkeen, niin voi loppua homma siihen. Moradit tuli tekemään ottelua tässä erässä. Ehkä se antoi vähän niinku semmoisen lausunnon, että hei, et se ei ole niinku ohi tää juttu, että nyt tää vasta alkaa. Et näyttää kuitenkin ihan pirteältä ja luottavaiselta. Ja mä juttelin tuossa eilen punnituksen jälkeen kaverikaan ja sanoin, että on kuulemma niinku päässyt kerrankin valmistautumaan ja on niinku ollut vähän omistautuneempi nyt viime aikoina lajille. Ja tietysti niinku se on hyvä, että on sitä tahtoa, mutta sitten se sanonta se, että skills pays the bills. Joo. Et ehkä vähän tuossa taitopuolella on niinku Okkosta niinku askeleen jäljessä, varsinkin jalkatyössä, et ei oikein avustajat kehästä eteenpäin mennessä kädet ja jalat toimii synkassa. Tai jonkun verran, mutta voisi kyllä paljon paremmin toimia. 4 erä lähtee tästä liikkeelle ja edelleen käsikirjoitus on sama vaasalainen. Morad Haddadi tulee eteenpäin, tekee aloitteet, Okkonen väistelee, kontrailee ja pyrkii kajauttelemaan sieltä vastaan omia lyöntejään. Mutta mikään megaluokan käsinopeus ei tässä erän alussa ainakaan Haddadilla on havaittavissa, että kun se työntää noita iskuja, kuten tuossa nähdään tuo vasen suora ja Okkonen hyväsilmäisenä pystyy niitä väistämään, mutta volyymi, siitä Morad Haddadilla kuuluisa, tulee koko ajan, repii raastaa. Ja kyllähän se, eikö se ole jo Pekka todennäköisyys laskemaan, että kun 10 lyö, niin 1 osuu vähintään? No joo, siis kyllä se on joo, sokeakaana jyvänkin löytää. Mutta edelleen tuossa, niinku, että toi kaatuminen tuo oikein päälle ja pään kallistaminen sen lyönnin mukana, niin jos vähän katsoisi tuossa paikkaa, nyt oli jo vähän sitä oikeeta kohoa tuli tuolta Okkoselta. Ja jälleen vasemmalla koukulla aloittaa Morad Haddadi, koittaa lyödä sinne oikeaa koukkua perään.
Ja sieltä hirveä kauhasu ja mies taas vasemman jalan mukana sinne eteenpäin. Tällä kertaa Okkonen ei pääse lyömään sieltä vastaan. 1.30 ja pikkuhiljaa yleisö alkaa vähän innostumaan ja antamaan aplodeja. Aika väsyneenkin näköisiä tällä hetkellä. Nuoret miehet Joo, ovat molemmat on Kyllä, vähän. tää on ollut kovatempoinen matsi. Joo, kyllä tässä niinku nyt mitataan, että katsotaan, tai lähinnä sitä nyt, että mun mielestä 3 erän jälkeen Okkonen on johdossa ja siellä oli pientä menestystä Moradilla, että tää on vähän semmonen niinku ratkaiseva erä nyt, että nyt kääntääkö se matsin niinku kokonaan, että nyt pitäisi niinku lisätä se, tai se löytää se vielä se toinen vaihde niin sanotusti. Että nyt niinku Okkonen ei rupee ihan selkeästi kanssa passivoitumaan tossa. Ja jälleen Moradit lyö valtavat määrät ja koko ajan menee ohi tai tuohon Okkosen suojukseen. Edelleen pysyy tarkkana Okkonen ja nyt osuu osittain tuolla etumaisella koukulla Morad. Nyt on vähän semmoista niinku Last Chance Saloon meininkiä jo, että nyt voi kolahdella. Aika avonaisena molemmat väsyneitä miehiä. Kovasti yrittää. Tuo on hieno, hyvä illan aloitus, että tässä niinku otetaan oikeasti niinku mitataan vähän. On vähän semmonen turpii vaan ja onnea matsi tällä hetkellä. No vähän silleen pellitautia. Joo. Mut kyllä mä tän niinku antaisin niukasti edelleen Okkoselle, että kyllä se osuvampi tossa oli. Mut että käänne voi olla niinku tapahtunut, että tässä niinku. Mut kyllä tarvittais vielä niinku se toinen vaihde Moradilla. Et varsinkin, että se ei hakisi tommosia yksittäisiä iskuja. Olisi niinku vähän kevyempiä, vaikka kombinaatioita välillä saisi vähän käsiä irti. Mutta kyllähän nämä niinku yrittää lyödä toiseen niinku hajun kankaalle. Kyllä. Sitten se näyttää tommoselta kauhumiselta. Kyllä. Tuossa kun Morad tuli tänne omaan kulmaansa, niin kyllä aika puukkioloisen näköinen oli. On kuitenkin 6-eräinen kamppailu ja taitaa olla Morad Haddadin uralla ensimmäinen 6-eräinen, että aikaisemmin on mennyt noita 4-eräisiä ja totta kai ammattilaisura yleensä 4-eräisillä aloitetaan, sitten tulee 6-eräiset, 8-eräiset ja sitten kun alkaa olla erinäköisiä titteliotteluita, niin 10 ja 12-eräisiä. Mutta nuo hyppäykset aina näihin pitkiin matseihin, niin ne vaatii määrättyä kokemusta ja tietysti niitä hyviä nyrkkeettyjä eriä alle ja niitä molemmille tänään on tullut. Mutta katsotaan mitä tähän erään ja kuinka hyvin Morad Haddadi on palautunut ja näyttää kaverille, että tuu tänne näin, äläkä juokse alta pois, niin nyrkkeillään vähän, mutta Okkonen luottaa tuohon hyvään silmäänsä, kevyeen liikkeeseen ja siihen, että antaa kaveri tehdä aloitteet ja pääsee lyömään sieltä vastaan. Mutta ehkä pieni taktinen muutos nyt tuossa Moradin työskentelyssä, että nyrkkeilee vähän enemmän pystyssä, ei koko ajan mene eteenpäin, astu syvään sitä etumaista, antaa tavallaan Okkosen tehdä myös noita aloitteita ja ehkä toivoisin, että Okkonen olisi se, joka luo ensimmäisenä, pääsisi itse sitten kontraamaan. Joo. Mutta edelleen kyllä tommonen niinku näköjään tommonen liukas kaveri, että tommonen vähän käveleminen eteenpäin niinku vähän tainyrkkeilytyylisesti, että siinä ei ole semmoista niinku nyrkkeilyn kevyttä tanssahtelua lainkaan, että se niinku näyttää niinku raskaalta. Kyllä. Mitäs sitten kun nuo isot miehet tulee tänään, mä tuossa laskeskelin Mielosen ja Heleniuksen eilisiä punnituspainoja, niin siinä on semmoinen 230 kiloa elävää lihaa, niin tanssitaanko siinä vai siinä vaan kauhotaan? No sen näkee sitten. Et mä luulen, että Mielonen ei välttämättä tansahtele, mutta Robbe voi ottaa jotain askelia, kevennyshyppelyä. Väliin on. Ja Mielonen kuuluisa siitä, että hän iskee kovaa, ei toki niin kokenut ole, mutta kyllä tommonen on aika vaikea myös tämmöiselle huippunyrkkeilijälle, kokeneelle nyrkkeilijälle, että kaveri voi ottaa ja lyödä vähän erilaisista kulmista ja se mikä Mielosen vahvuus on tietysti, että hän lyö kyllä sitten niin lujaa, että jos virheitä Roppelle tulee, niin kyllä jokaista sattuu Mielosen iskut. Niin, just. Se on jännä nähdä, miten toi illan pääottelu tulee käymään, arvioitua aika. Mielonen vastaa Helenius
Alkamisaika siis noin kello 21 ja kaiken kaikkiaan 7 ottelua tänään ISTV:llä täältä Olavinlinnasta Savonlinnasta on meillä ohjelmistossa. Okkoselta 1-2, 25 sekuntia jäljellä tätä erää. Vielä Morad Haddadi tulee perässä. Ja jossain nyrkkeilykoulussa on sanottu, että jalat ei saa mennä yhteen, vaan ne pitäisi olla aina erillään. Ja tuossa Pekka, kun katsoo Morad Haddadin liikehdintää, niin välillä jalat on aika lailla yhdessä, niin siitä on aika vaikea sitten lyödä lujaa. No se on totta joo, että ja kyllähän tämä nyt on niinku ollut koko illan tämä sama kuva tässä, että Moradi on yrittänyt hakea semmoista kovaa oikeeta koukkua tuolta ja sitten semmoista sitä seuraavaa follow-up left hookia, vaset koukkuu ja toi Okkonen on nähnyt sen niin kuin eilen jo. Joo, silleen, että se ei ole siitä muuttunut. Joo, niin, joo. Että silleen, että ei ole paljon uutta aurinkolla. Toivotaan, että jotain yllättävää vielä viimeiseen erään tapahtuisi. Vähän vaarallisesti ton ryntääkaan. Hyvin vartaloisku. Ja siinä nähtiin Okkosen kuitti tuolle vartaloiskulle ja sieltä kova oikein. Ihan reippaasti lyöty ristiin ja nämä on aina niitä vaarapaikkoja, että voi tapahtua mitä tahansa ja siinä nähdään työskentelyä tuolla Elias Okkosen kulmassa ja jos tuosta jotain pystyy päättelemään, niin valmentaja sanoi, että pidä se oikea käsi siinä leuan korkeudella. 6. ja viimeinen erä. Siinä käydään vielä kiittämässä kaveria, nautitaan tunnelmasta ja sen jälkeen 1-3 minuuttia ja eiköhän molemmilla ole vielä loppukirja jäljellä. Ainakin Okkonen väistää hyvin, lyö vasemman koukun ja Morad Haddadi lisää entisestään pikkusen vauhtia tohon alkuun, mutta totta kai aina kun törmää noihin kivikoviin nyrkkeihin, niin kyllä se vauhtikin siitä pikkuhiljaa sitten hiljenee. Mutta toivotaan, että saadaan semmonen räväkkä ja näyttävä viimeinen erä tähän illan avauskamppailuun. Joo, voisi olla semmoinen vähän näyttelyä. Katsotaan, löytääkö se. Kato, nyt oli kova. Morad Haddadin valmentaja näytti tosta yliola ja nyt se riuhtoo kyllä niin lujalti kädestä lähtee ja katsotaan, alkaako Okkonen nostamaan käsiä sieltä taas. Olan yli koukkua tarjoilee Haddadi. Tekee hyvän matsin tästä. Joo, ja tossa oli sielu. Niin nyt oli se jo. lyötiin sydämelle. Joo. Niin paljon kuin kädestä lähti. Ja varmaan tietää, että on niinku jäljessä, että jotain on tehtävä. Nyt toi mua ihmetyttää, että toi työ tuossa lähellä, kun pääsee siihen, että ei suostuisi tuohon. Se on niinku yhteinen sopimus tuossa, että ei lyödä ja otella lähellä. Et siinä kun pääsee tuohon, niin tulisi vielä vähän enemmän iskuja, yksittäisiä kovia. Hyvin tulee yksittäiset, mutta vähän markkeeraa tosiaan niitä. 12 minuuttia aikaa. Lähteekö Morad Haddadi vielä heittämään oikealla tuosta vasemman yli laajakaarista, mutta vahvaa. Nyt oli ensimmäisen kerran tässä lopussa, löi vasen oikein. Kombinaatio. Ja taas yrittää oikealla riuhtoa, mutta Okkonen näkee nuo tilanteet. Vähän valmisteluja ja ehkä toi vasen on sitten sitä valmistelua. Kun paikka tulee, niin kokeillaan, josko Okkonen imasis vielä ton kovan oikean olan yliolan koukun, mutta Okkonen hyvä silmäisenä pitää ottelu kontrollissa. Viimeinen minuutti lähti. Kyllä, ja Okkonen tietysti tietää, että pisteiden valossa on johdossa ja nyt ei pidä ottaa yltiöpäisiä riskejä. Pikkusen putoo kädet tolleen vähän vaarallisesti Okkosella, että jos joku vähän kokeneempi kaveri ehkä voisi vähän niinku harhauttaa ja saada sun niinku reagoitumaan ja ja tässä nyt ei tapahdu lähellä mitään. Hyvä tanssi erottaa. Anssi Peräjoki nopeasti väliin ja vielä 20 sekuntia aikaa. Tällä kaksikolla sen jälkeen päästetään arvostelutuomarit töihin, ellei jotain viimeisen sekunnin tyrmäystä tapahdu. Nyt tulee 10 sekunnin kolahdukset ja tämän vuoden osalta Olavinlinnan Boxing Nightissa on saatu avauskamppailu kutakuinkin pakettiin. Kongi tulee ja kongi soi tässä ja nyt 2 nuorta miestä ovat antaneet ja jättäneet kaikkeensa upeasti tuonne nuorattuun neliöön. Hyvä avaus tälle jännittävälle Olavinlinnan illalle ja yleisö nauttii näkemästään, mutta
meidän kirjanpidon mukaan niin Elias Okkonen tulee tästä voiton nappaamaan ja se olisi miehen ammattilaisuran 4. Marokossa syntynyt Vaasassa asuva harjoitteleva Morad Haddadi tarjosi hyvän vastuksen tänään. Pikkusen liikkeessä jäi ja ehkä paras ase ja se pelottavin asia kuitenkin oli toi tosta riuhtasu etumaisen yli, mutta ei aivan saanut osumaan tänään kohdilleen. Elias Okkosella on hyvä silmä ja hän pääsi alta pois väisteliin. Ja nyt tuomion julistus. Mä antaisin 1 tolle Moradille tossa. 59. Eliakselle ja 59.